No niin, muodossa täällä nyt kuvataan Jarcraftin PvP-video. Hei! Minne Suomi onks täällä? Fly PvP. Niin just. Täällä on konkariks. Ei. Uis. Missä olisi sun lukepuke? Tuolla. Puu. Kumpi se on tuo? XX Jonne Akko XX. Jonne Akko. Tai Jonne. Joka on Akka. Hehe. Me saadaan se. Tähän. Oho. No niin, tulkaa. Sun loukussa. Vittu, missä on tuossa? Tässä, tappakaa. Dela 4 HP. 3, 2, 1, no niin. Puoliksi. Ei kun tossa! Kaikki hakkaa toisiaan. Anteeksi Vallu, anteeksi. Hei, tuolla luuttia! Mulla on 1 HP valvo. Tuolla on luuttia! Ui, mä sain ne. Ottakaa Missä luuttia. vähän luuttia? Ottakaa luuttia. Mä meen pänkkään. Joo, vie pänkkä. Mä otan regeneration, mulla oli 1 puoli HP. Mä hakkasin vahingossa. Oi vitsi, mä luulin. Jes, sillä oli pottui. Niin oli. Niin sillä oli aika paljon. Mä pidän näitä pottui vähän. No joo. Ajatellaan millaista ne kaikki tää on. Ui, niin. Kukas nyt me tapetaan? Sillä oli aika hyvät armot. Ihan ok. Mulla on samanlaiset. Tai no, 1 Onko luvussa. se haittaa itse asiassa, koska mulla on haittaa. Morso. Hyi, morso. Verko. Morso. Lukepuke tuu. Pommo! Ärtö. Kuka on kananmunat? Se on tuo... Kenen fakti se on? En mä... Joku sen teki äsken. Onko se Jomi. toi... Häh? Jomi. Se... Pili se on 1 HP. Kellä? Vallu. Eihän oo. Ai ja. Täydet. Ärtö. Hei konkaris. No joo, tää video tässä olla tässä, että... No vielä lisää tulee tästä servusta PvP-videota, että... Moi!